Hei, mä oon Ninni ja mä oon 17 vuotta. Mä asun perhehoidossa sijaisvanhempien kanssa. Mä oon ollut siellä jo 10 vuotta. Tässä on mun veli. Ei, kun mä oon sun poikaystäväni. Kyllä mä oon sun, niin se mä oon Harri. Mä oon 18V. Me asutaan tän Ninnin kanssa täällä Jyväskylässä ja mä oon ammattikoulussa. Siellä käyn sähköasentajalinjalla. Ja mä oon sit Eetu. Ja mä oon sit tän Ninnin isoveli. Mä oon aina huolehtinut Ninnistä. Me oltiin kumpikin samassa sijaisperheessä. Ja nyt mulla on tää silmä vähän punainen, kun oli vähän juhlimassa ja sain turpiini, mutta ei se mitään haittaa. Joo, mä käyn siis lukiossa ja mulla menee siellä tosi hyvin. Ja sit mä harrastan taitoluistelua ja siinä on vähän semmonen, että valmentaja aina sanoo, että aina kun on vähän silleen sirompi ja kevyempi, niin olisi paremman näköistä, niin mä oon vähän ruvennut katsoa, mitä mä syön, silleen aika tosi pienesti. Joo, mulla menee aika hyvin. Mä sain viime viikolla justiin ajokortin ja mulla on sellainen pikkuinen autokin ja sitten mä en Ninni ja tuon Eetun kanssa, niin ajellaan tuolla pitkin kaupunkia ja hengaillaan siellä keskenämme ja joskus siinä on vähän muitakin kavereita. Se tätä vähän hiastaa tätä mun juttua, kun mulla on toi diabetes, että ihan lapsesta saakka on sairastanut ja onneksi nyt on aika hyvässä tasapainossa, että ihan kun vaan ottaa insuliini silloin kun käsketään tai mittausten mukaan hyvin menee. Ja tosiaan kun mä oon Eetu ja mullahan siis oma mesta täällä Jyväskylässä, mä asun vuokralla, mä oon tosi ylpeä siitä, mä oon päässyt jo jälkihuoltoon, kun mä oltiin siinä samassa sijaisperheessä. Ja mutta sen mukaan mua nyt vähän huolettaa, että mä oon tuolla ammattikoulussa, mä valmistuin sieltä tosi niin kuin hyvillä papereilla, mutta sitten nyt mä en ole saanut kyllä mitään duunia. Mutta sitten kun meillä on se oma mesta, niin sitten nämä mun kaverit aina pörräilee siellä mun kanssa, että meillä on tosi mukavaa viikonloppuisin. Että vähän toivoisin kuitenkin, että olisi vähän jotain muutakin hommaa. Joo, mähän haluaisin siis liikunnan opettajaksi. Sitten kun mä kirjoitan ylioppilaaksi ensiksi, sit mä aion liikunnan tai sit fysioterapeutiksi. Ja vähän mua huolestuttaa se Eetu, että jos se ei sit kuitenkaan niiden toisten kavereiden kanssa lähtisi niihin kaikenlaisiin pimeisiin porukoihin. Siinä välillä on ollut vähän semmoista, että oikein vähän tekemisen puutetta, että sitten on mä pilveäkin kokeillut ja kaiken näköistä tullut tässä tehtyä. Että pikkusen itsekin on vähän semmoinen takaraivossa tikittää, että kun kuitenkin siellä sijaisperheessä oli niin mukava olla, että tietysti on kiva käydä siellä aina sitten katsomassa sitä, miltä siellä näyttää. Mutta kyllä tässä monenlaista, että vähän on masennusta ollut tässä, masennusta pukannut. Mutta pikkusen on sellainen olo, että mitä tässä nyt oikein tekisi. Että ei ole sitä tyttöystävääkään. Minä kyllä tykkään enemmän noista pojista, mutta ei ole sitä parisuhetta nyt tässä löytynyt. Niin on vähän tämmöinen hankala tilanne. Joo, ja jos tulevaisuutta tässä nyt ajattelee, että mitä sitä niin kuin haluaisi tehdä, niin kyllä mä oon vähän niin kuin ajatellut, että semmoinen yrittäjäammatti, että kun olisi joku oma sähkötoiminimi, voisi tehdä vaikka sitten yhdessä ton niin veljen kanssa hommia. Ja silleen vähän niin kuin positiivisesti kyllä suhtauduta, että ensi keväänä pitäisi valmistua ja katsotaan, että antaako se Finvera veleet. Niin, mulla on sitten semmoinen ammatti, mistä mä oon valmistunut, kun toi on siellä sähköpuolella, niin mä oon siellä LVI-puolella, että me voitaisiin kyllä hyvin perustaa semmoinen yhteinen firma ja mä voisin kyllä mennä duuniin tuolle. Kyllä se niin hyvä tyyppi on, että voisin sen kanssa tehdä duunia, jos se ottaisi mut töihin. Ilman muuta. Kiitos.